Mä perustin tilitoimiston vuonna 1988, eli siitä tulee nyt sitten toukokuun alussa niin 30 vuotta. No mä oon ajatellut, että mä kerään jotain historiaa ja lähinnä sellaista, että mikä sitten on muuttunut. Mutta sitten kun mä aloin miettimään kaikkea, mitä kaikkea vanhaa mulla on, siis paljon vanhempaa kuin se mun tilitoimisto, niin mä löysin tällaisen kirjan, työsopimus tai työlainsäädäntö. Ja tämähän on tosi vanha kirja. Tämän on toimittaneet A. Vehilä ja Olavi Partio. Ja tämä on tosiaan ihan työlainsäädäntö, tämän kirjan nimi. Ja tämä kyseinen kirja on tehty vuonna 1947, mutta tässä on puhuttu, että kun he on tehneet 42 vuonna kirjaa, ja nyt se on loppuun myyty se painos, ja sitten he on tehneet uuden kirjan, mutta sisältö ei ratkaisevasti ole muuttunut. Ja mä kun tätä selailin, niin tämä oli hauska, tässä on tämmöinen reikä, eli tämä on ollut sitten aina siellä yrityksen seinällä roikkumassa. Ja tässä on ihan alussa työsopimuslaki, ja mä ajattelin ihan noin osaksi vähän huumoriakin, mutta osaksi huomataan se, että kuinka paljon asiat on muuttunut, ja sitten kuitenkin taas osa ei ole muuttunut. Eli tämä on annettu, tämä työsopimuslaki, niin ensimmäisenä päivänä kesäkuuta 22, eli 1922. No se voi kuulostaa, niin kuin, että sehän on ihan ikiaikainen laki, ja niinhän se tietenkin onkin. Ja työsopimuslakiahan ollaan nyt muuttamassa, tai oikeastaan työaikalakia, mutta siihen liittyy näitä muitakin muutoksia. Mutta tässä on sinänsä, voisiko sanoa koomista tai sitten vähemmän koomista se, että tämä laki on tosiaan annettu kesäkuun alussa 22. Mutta se, että koska tätä on sitten muutettu, niin 70 on tehty muutoksia niin, että laki on astunut voimaan 1.1.1971. Ja siihen asti tämä kyseinen kirja on ollut voimassa. Että täällähän on mainostettu ajankohtaisia käytännön lakikirjoja, työntekijän vuosilomalaki, työlainsäädäntö ja työehtosopimus ja työtuomioistuin. Tämmöisiä on siihen aikaan tehty ihan tutulta sanolta kuulostaa. Mutta tässä on tämä eka luku. Ja mä ajattelin, että mä luen, että tämä ei ole pitkä. Mä luen tämän sen takia, että jokainen voisi miettiä, että paljonko on muuttunut ja paljonko ei ole muuttunut. Ja muutamia asioita on muuttunut aika radikaalistikin ja joita ei ollenkaan. Eli täällä on puhuttu ensimmäisessä luvussa työsopimus yleensä. Ensimmäinen pykälä on, tämän lain säädökset koskevat sopimuksia, joissa toinen sopimuskumppani työntekijä sitoutuu tekemään toiselle työnantajalle työtä tämän johdon ja valvonnan alla korvausta vastaan. Vaikkakaan korvausta ei ole nimenomaan määrätty, mutta asian haaroista ei käy selville, että työ olisi korvauksetta tehtävä, työ on hyvitettävä ja tämä laki on sovellettava. Työsopimus voidaan tehdä kaikenlaisesta työstä, ja on tämä laki sovellettava, mikäli erityinen laki ei siitä sisällä tästä poikkeavia säännöksiä tai työ tarkoita julkista virkatointa. Eli ei siis päde virka niin kuin ei nytkään. Toinen pykälä. Työsopimus voidaan tehdä suullisesti tai kirjallisesti. Jos sopimus tehdään suullisesti, on sopimuskumppani velvollinen toinen sitä silloin vaatiessa antamaan kirjallisen todistuksen sovitusta ehdoista. Kirjallisen sopimuksen teosta syntyvät kustannukset ovat työnantajan maksettavat, ellei toisin sovita. Eli silloin on ollut jo tämä, että jos ei ole tehty kirjallista sopimusta, niin ehdot on annettava. Kolmas pykälä. Työsopimus voidaan tehdä määräajaksi, enintään 3 vuodeksi, tai olemaan voimassa toistaiseksi joko molemminpuolisen irtisanomisoikeuksin tai päättyväksi irtisanomisaikaa noudattamatta, taikka määrättyä tai tilapäistä työtä varten. Eli vaikka suomen kieli on vähän erilaista ollut silloin, niin ihan samanlaisia säännöksiä on ollut. Sitten täällä sanotaan myös, että sopimus, jonka mukaan työn tulee alkaa myöhemmin kuin 1 vuoden kuluttua sopimuksen teosta, olkoon mitätön. Eli yli vuoden päähän ei ole voinut sopimusta tehdä. 4. pykälä. Jos työsuhde jatkuu yli sovitun ajan ilman nimenomaista välipuhetta, on työsopimus entisillä ehdoilla toistaiseksi voimassa oleva. 5. pykälä. Työsopimus, joka tehdään pidemmäksi aikaa kuin 3 vuodeksi, on mitätön, mikäli se ulottuu yli sanotun ajan. Jos työsuhde kuitenkin ilman eri välipuhetta jatkuu, käyköön kuten 4. pykälässä sanotaan, eli tulee toistaiseksi voimassa oleva. 6. pykälä.
Irtisanomisaika olkoon enintään 6 kuukautta ja molemmin puolin sama. Tässähän on nykyään tullut paljon muutoksia. Jos irtisanomisaika on sovittu 6 kuukautta pidemmäksi tai eri pituiseksi, olkoon se edellisessä tapauksessa 6 kuukautta ja jälkimmäisessä molempiin nähden lyhyempi sovitusta, ei kuitenkaan yli 6 kuukauden. Mutta tässä on niinku huomattava se, että silloin tosiaan irtisanomisaika on ollut samanpituinen molemmin puolin. 7. pykälä. Työsopimuksessa voidaan osa sopimuksen voimassaoloajasta määritellä erityiseksi enintään 3 kuukautta kestäväksi koeajaksi, jonka kuluessa sopimus voidaan ilman irtisanomista molemmin puolin purkaa. Eli tämä on vanha pykälä ollut. 8. pykälä. Työsopimuksen tekemisen työnä tekijänä sekä, kun sopimus tarkoittaa kotitaloutta, työnantajana, olkoon myöskin aviovaimo oikeutettu. Eli tässä on voinut aviovaimokin tehdä sopimuksen. No sitten laki on muuten muuttunut. Yleisesti Suomessa niin 9. pykälä. Alaikäinen, joka on täyttänyt 18 vuotta. Silloinhan siis alaikäisiä oli muistaakseni 21 alle. Eli alaikäinen, joka on täyttänyt 18 vuotta, saa työntekijänä itse tehdä työsopimuksensa. Sama oikeus olkoon alaikäisellä, joka on täyttänyt 15, vaan ei 18 vuotta ja omalla työllä itsensä elättää. Työsopimusta, jonka holhoja on tehnyt alaikäisen puolesta, älköön ulotettako yli sen ajan, jolloin alaikäinen täyttää 18 vuotta. Eli tämä on aika karua tekstiä, jos mietitään, että ihminen, joka on täyttänyt 15, mutta ei vielä 18, niin voi tehdä työsopimuksen, jos sillä työllä itsensä elättää. Et sellaisia ihmisiä ei varmaan nykypäivänä enää ihan hirveästi löydy. 10. pykälä. Työsopimuksesta johtuvia oikeuksia, paitsi maksettavaksi langetettavia saatavia tai velvollisuuksia älköön työnantaja tai työntekijä toiselle siirtäkö, ellei sopimuskumppani ole siihen suostunut. Työnantaja saakoon kuitenkin asettaa sijaansa työtä johtamaan ja valvomaan toisen henkilön, joka saa käyttää työnantajalle siinä suhteessa kuuluvaa oikeutta ja valtaa. Eli pomoja saa antaa. Työnantajan sijainen on velvollinen kohtelemaan työntekijää kuten työnantaja. Jos työnantajan sijainen tässä ominaisuudessa rikkoo työsuhteessa työntekijälle johtuvia oikeuksia vastaan, on työnantajan vastuunalainen työntekijälle siten aiheutuneen vahingon korvaamisesta. No, tämähän on edelleenkin olemassa oleva, vähän ehkä eri tavalla sanottuna. 11. pykälä. Työntekijälle tuleva korvaus voidaan laskea työhön käytetyn ajan, suoritetun työmäärän tai muun asianomaisen keskenään sopiman perusteen mukaan, jos palkka tai siitä on sovittu maksettavaksi luontaisettuna, joilla ei ole yleisesti käypää hintaa, ne työsopimuksessa rahassa on arvioita. Eli pitää muuttaa rahaksi ne sellaiset luontaisedut. No nythän verottajakin huolehtii osasta. Työsopimus on mitätön, jos sopimuskumppani käyttäen hyväkseen toisen sopimuskumppanin hädänalaista tilaa, tietämättömyyttä tai ymmärtämättömyyttä, on siinä edustanut itselleen tai toiselle sellaista hyvitystä, joka ei ollut oikeassa suhteessa sovittuun työhön, tai sopimus muuten on tehty ehdoilla, jotka ovat ilmeisessä ristiriinassa paikkakunnan tavan tai sellaisessa työssä tavallisesti noudatettavan menettelyn kanssa. Jos edellisessä momentissa mainitun sopimuksen nojalla on työtä suoritettu, korvattakoon se 13. pykälässä esitetyn perusteen mukaisesti. Ja sitten tulee vielä se 13. pykälä. Jos työsopimuksen ehtoja ei voida toden saattaa, noudatettakoon siinä kohden paikkakunnan tapaa ja sellaisessa työssä tavanomaista määrittelyä. Eli tämä oli tämän kyseisen työsopimuslain 1. pykälä kokonaisuudessaan. Kuten huomasitte, niin siellä on tosi paljon asioita, jotka edelleen on voimassa. Suomen kieli on ehkä muuttunut, mutta kuitenkin. Et ihan koeaikakin muutettiin nyt vasta. Tämä on ollut 3 kuukautta tosi kauan. Tämä oli ehkä se kaikkein suurin tietysti tämä alaikäisyysjuttu, mutta sehän osittain johtuu tietysti siitä, että nykyään ne sit on alaikäisiä vaan alle 18-vuotiaat, eikä nykyään enää ole sellaista sääntöä, että tämä 15-vuotias saisi tehdä vaan, jos se itsensä sillä elättää. Et päinvastoin nythän sanotaan, että ei saa liikaa rasittaa sitä kehitystä ja sen paremmin henkistä kuin fyysistäkään kehitystä tai mahdollisesti opiskeluja, niin sitten voi tehdä. Mutta tämähän on ehkä kaikkein hauskin tämä 8. pykälä työsopimuksen tekemiseen työntekijänä sekä kun sopimus tarkoittaa kotitaloutta työnantajana, olkoon myöskin aviovaimo oikeutettu. Eli silloin on ihan erikseen pitänyt
laissa antaa oikeus sille, että aviovaimotkin voi sitten tehdä työsopimuksia. Semmoinen, ehkä joskus kaivan tästä kyseisestä kirjasta vielä jotain muutakin. Tämä oli tässä alussa. Löysin tämän ihan just. Mutta ehkä mä jossain kohtaa kaivelen täältä ne hauskimmat ja ehkä myös ne radikaalisti sellaiset, mitkä edelleen pitää paikkansa tässä ihan uudessakin laissa. Tässähän näitä lakeja löytyy muitakin kuin tämä työsopimuslaki. Tämä on silloin ollut se työpaikalla nähtävillä oleva lainsäädäntö. Mutta ihan mielenkiintoisia juttuja. Ehkä mä löydän täältä vielä jotain muutakin vanhaa. En ole tosiaan ihan näin vanha itse, mutta nämä on ollut siellä toimistoarkistossa ja näitä on tullut onneksi säilytettyä. Mutta tässä nähdään vaan se, että asiat muuttuu, mutta ei kuitenkaan kaikki asiat. Mutta katsotaan, mitä muuta vielä jossain kohtaa löytyy. Palaillaan.